Jukolan talo eteläisessä Hämeessä seisoo erään mäen pohjoisella rinteellä liki Toukolan kylää. Sen läheinen ympäristö on kivinen tanner, mutta alempana alkaa pellot, joissa ennen kuin talo oli häviöön mennyt, aaltoili teräinen vilja. Peltojen alla on niittu, apilaäyräinen, halki leikkaama monipolvisen ojan, ja runsaasti antoi se heiniä ennen kuin joutui laitumeksi kylän karjalle, sanoi Aleksis Kivi. Se ei kuitenkaan kuulu tähän, sillä tämä tarina alkaa niin varhaisilta ajoilta, ettei kaukaisessa Suomessa tunnettu edes ympyrää, vaan kaikki oli nelikulmaista. Sittemmin keksittiin soikio. Eikä siinä kaikki. Isojako oli juuri suoritettu. Siihen aikaan maaorilla oli lapioissaan riimuvarret. Työ oli hankalaa, mutta eipä lapioon nojailtukaan. Maaorien ruoka oli huonoa, mutta onneksi sitä oli vähän. Huolensa oli myös rikkaalla linnanherralla. Ei ole ketsuppia. Ja kiiruhtaa halki rajamaan, mikä onkaan oudon miehen määränpää. Jatkaa ratsastaja väsyneenä pitkää taivaltaan, venin kulma toisen jälkeen taakse jää. Eikä mies tämä milloinkaan piittaa levostaan, aina eteenpäin vain käskee hevostaan. Kuka lienee vieras mies, joka yksin uskaltaa halki linnan herran maiden ratsastaa? Linnanherra, nyt se tulee. Ketsuppiko? Ei vaan patruuna Vilhelmi ja hänen palvelijansa. Rautahanska! Seitsemän kertaa, seitsemän, penin kulman taakku karatsasta. Seitsemän kertaa, seitsemän, oli syytä hällä taivalta.
kantaa. Mauno Munalukko, kysypä tietääkö hän tien linnaan. No tiesikö? Tiesi. No missä? Ei sanonut. Hänellä on aikaa tiimalasin verran. Minä sanoin tiimalasin, en viinalasin. Järjestä niin, ettei Sir Wilhelm saavu koskaan linnaani. Siis semmonen pikku onnettomuus. Ja jota kukaan ei selvitä. Sen jälkeen hänen kartanonsa kuuluu minulle. Tapa. Sitten niitä päälle kaatuu iso puu. Hmm? Jos ei sekään onnistu, niin sitten tässä suuri tukki pinoo sen vyöryy heidän ylitse noin. Hmm? Sen jälkeen sortuu silta, jonka yli heidän on tultava. Ja sen jälkeen sortuu majatalo, jossa he ruokailevat. Sitten tässä ahtaassa laaksossa, täällä on maan vyörymä, joka hautaa heidät alleen. Ja sitten täällä on kaivettu suuri syvä kuoppa, jossa on tuollaisia teräväkärkisiä seipäitä. Jos he onnistuvat siitäkin, niin sen jälkeen täällä on linnan lasku sillassa. Täällä on suuri aukko, josta he putoavat suoraan suureen vallihautaan, joka on tähdetty alligaattoreille. Erinomaista, he eivät selviä tästä millään. Ja sen jälkeen maantilapaperi. Paperit kuuluvat minulle. Mutta jos he vielä kaiken lisäksi onnistuvat pääsemään linnan pihalle, täällä odottaa heitä 50 jousimiestä, jouset jännitettynä. Hyvää päivää, hyvät herrat. Saanen esittäytyvä Sir Wilhelm, kartanon omistaja. Von Würzburg, linnan herra. Tytär linnan herran kaunotar on, ja iältään 2/3 hän ajast aikaa vain. Sydän lämmin rinnassaan, mutta ylpeästi pään nostaa neito saapuessa kosiain. Neitonen kovin kuulu on suloisuudestaan, siksi katsokaamme häntä uudestaan. Onnessaan, joka viimein hänet saa, neitokapioista kauniit valmistaa. 7 × 7, puhemiestä saa neito karkottaa. 7 × 7, vielä saapumassa kuulumpaa, on kosiaan. Jaha, vai niin. No, mitenkäs tämä systeemi sitten pelaa? Niin. Nämä kyyhkyset vievät postin perille. Tämä tässä on postikorttikyyhkynen, tuossa on ristisidekyyhky, tuo on taas kirjepapukaija. Miksi papukaija? No jaa, mikäli osoite on epäselvä, niin papukaija osaa kysellä. Mikäs tuo on? Se on vesiposti. Pulu. Pulu. Prrrr. Mauno, hae haavi! Turpa kiinni! Et sinä vaan kulu, perkele!
minä tässä vaan sitä lintua. Juu, siltä tuntuu. Lintu tässä oli. Ja sinä menet naimisiin Sir Wilhelmin kanssa. Minäkö? Niin just. Sinä? En varmaan mene. Se mies hyppää heti päälle, kun näkee. En siedä sellaista. Ei tarvitsekaan. Ja kun pappi sanoo aamen ja sinä olet perjä, niin... Miehet linnan herran kiitävät ohi ratsuineen taakseen joukko jättää audionamaan. Linnan joukot ratsastaa nyt kaupungista koilliseen. Mahtaa talonpojat olla kauhuissaan. Eikä uskalla kansa nyt vuokratiloillaan heitä vastustella edes piloillaan. Mutta odotelkaa siukan, niin kohta paukahtaa ihan linnan herra aika harvin saa. Kaiken maailman taudopäitä, varsinainen idioottiarmeija. Ja mitä hemmetin töhörkkä teillä on otsastanne? Herra linnanherra, se on Robin Hoodin merkki. Minkä Robin Hoodin? Herra linnanherra. Kansa sanoo pistemiestä Robin Hoodiksi. Se jätteleepi aina tämmöisiä merkkilöitä toisten ihmisten kypäreihin. Minkä hemmettiin sitä irvistelemästä? Se mies on saatava kiinni ja ammuttava. Tapahtuu. Hyvää päivää. Anteeksi, kenestä olikaan kysymys? No erästä roistosta. Robin Hood vai mikä hänen nimensä oli? Hood. Aivan. Olen kuullut. Hän varastelee teloitettavia miehiä. Hän on varna koko linnakunnalle. Hän rikkoi julkeasti lakia ja oikeutta. Hänet on saatava kiinni. Olette oikeassa. Eräs kansainvälinen tapa on levittää niin sanottuja peräänkuulutusjulisteita, joissa kiinniottajalle luvataan rahaa palkintoon. Huomio! Tätemme kunnioitettuja kansan suuresti rakastama linnanherra. Julkituomme ja tiedoksi annamme, että se kansalainen, joka vangitsee Broiston nimeltä Robin Hood ja tuo joko elävänä tai kuolleena linnaan, saa palkkiokseen 100 kultarahaa verotettavaa tuloa. Tämä voi olla inottava epäselvä brentti. Me kunnioitettu ja kansan suuresti rakastama linnanherra. Saakeli tollot, ettekö tiedä, että olen naapurilinnan herran erikoiskuriri? Seisotte vielä kaikki telotusryhmän edessä. Usotsia, jos mie sanoo, että mie jo kerran seissu. Hyvä pojat. Tuossa on sille paremmat kuteet vedä päälle ja punavit tulee tänne vähän. Sinä viet tämän kaverin sidottuna kapuloituna linnaan, sanoit sille, että se on Robin Hood ja ota tunnusrahat, mutta muista, ole varovainen. Eläsi jättäle, kato selvisiä mie telotusryhmästäkin ihan itse. No minkä siellä nyt vähän alakuun aatoit? Tätä se linnanherra ei varmaan enää tarvitse.
Ja muutkin! Katsokaa ja ottakaa opiksenne! Telotusryhmä valmiina! Lähdetkö! Hetkinen! Mikäs tämä on? Rakas Sir Wurzburg, tässä puolet eli 500 kultarahaa valastani sopimuksen mukaan. Toinen puoli eli tyttärne, jonka luvannut puolisoksesi saapuu viikon kuluttua ilmoittaneet ajoista häistä. Terveisin Sir Richard. No vai. PS, otin rahat, Robin Hood. Ampukaa heti ne kaksi julkista, meitä on petetty! Tapahtuu! Herra linnaherra! Käänny kuikka kosken niskalta kohti etelää, pieni polku sinne metsän halki vie. Siellä viisi miestä kuusi metsään leirin rakentaa, tokko salaisempaa piilopaikkaa lie. Juu, juu, sillä tavalla. Kyllä tässä toinen saadaan tää niskat nilellä. Leonardo, et sä edes kuuntele. Sä vaan rassaat noita helvetin masinoitas. Ois tässä puunhakkuuta ja hevosen kengitystä. Ja korjaa edes aura, ette pääsen pellolle kyntämään. Veroherratkin ne taas huomenna tulee ja vie loputkin. Kyllä mä tiedän, et sä rakasta mua enää. Turpa kiinni, akka! Matkaa sä vaan niitä ryysyjä, älä kuule sotkeutu tietemiehen tuuneihin. Mut sä et rakasta mua enää. Suohan taitaa kuule kiinnostaa toisen intiimit asiat. Tolla pärställä mä en kyselis. Minkä sitä ulkonäölleen mahtaa? No ei mahta, ei mahta. Ja se on taas sun probleemas. Mä muuten tästä lähten kaukomaille. Tsau. Kirjuutellaan. Mikä lintu sä oikein luulet olevas? Tule heti alas sieltä. Usko nyt! Melkein keksin lentokone. Tanaan IT-miehet. Ootte siellä lintu vai kala? Minä. Mä olen Seppä Leonardo keksiä. Mutta mikäs kuntissa olet, joka ammuskelet kaikessa rauhassa lenteleviä ihmisiä? No tämä on Mauno Munalukki ja minä olen Robin Hood. Kato Robin, mä oon kuullut susta. Onko sulla tuunia keksijälle? Olisiko niinku puutetta vai? Jep, mä lensin himasta veks. No miksi? No on kato niin karmea akka, ei sovi tietemiehelle. Vai niin? No sillä ehdolla sä oot työn, että annat meidän Sinä ja sinun oikotiesi. Koita kestää veli vielä pari virstaa. Meidän olisi pitänyt valita se lavea tie. No tästä vaan joen yli. Varo helmojasi veli, ettet kastele niitä. Saisikos tietää? Kuulitteko mitä pikkumies sanoo? No poju siirryhän syrjään, hei. Miten oli pieni veto? Sopi! 10 kultarahaa kaverin puolesta. Joo, hyvä. Entäs sinä? Jep. No niin, paiskaa se poju puroon, pitkä Jussi. Pitkä Jussi. Pitkä Jussi. Veljet. Kymmenykset. Hei pojat, odottakaa!
vähän. Trällällä, onko kaikki kunnossa? Morsian saapu, morsian saapu. Onko kukkia tarpeeksi? Trällällä, onko porsaat teurastettu? Trällällä, entä airue? Trällällä ja trällällä. Tarjelu ilmoinen palvelu tehokas huolto. Erikoistarjouksia kerran kuukautessa. Jarrujen tarkistus. Tuleeko atomia vai tavallista? Mikä ero niin? Atomissa on hyvä luku suurempi. No, pistetään tavallista. Joka kuukausi erikoistarjous aivan erikoishintaan. Tässä kuussa deodorantti ja lantalapio. Tietysti Pellistä. Sillä aina löytyy joku, jonka kanssa voi lapioida. Talo tarjoaa. No, tavallinen vai pikapesu? Pikapesu, kiitos. Sitten harjataan. Erikoisterästettyä kiteen kauraa. Antaa hevoselle 2 hevosvoimaa lisää ja aivan erikoishintaan. Kun hevosenne tarvitsee apetta, muistakaa kiteen atomikauraa. Ja nytpäs kaikki pellomaan kettupeliä, kettupeliä. Nytpäs kaikki pellomaan kettupeliä. Jokaisella huoltoasemalla on luotikko, missä on erilaista häntä. On kissa häntä, koira häntä, elefantin häntä, on rokoteli häntä, rota häntä, töpö häntä. Ja aina käytössä ne huoltoasemalla voitte vetää luotikosta yhden hännän. Ja se, jolla on ensimmäinen ketuhäntä kaadelossa, on voittaja. Ja voittaja saa palkinnossa parin aisoja ja tammalle talvikengät. Nytpäs kaikki pellomaan nopeasti kettupeliä, ennen kuin repo saa potkut. Ja tuliko tuulilasin pyyhkiät? Puikosta vaan näin, niin okuläärit pysyy kirkkaana. Talo tarjoaa. Ja oliko kaasuttaja kunnossa vai vaihdetaanko suodattimet? Ja olko alusta kunnossa? Entä pissapoika? Ja mikä vuosimalli? Aha. Paljonko syö sadalla? Ja tuliko tavarasäiliö? Tässä selkäreppu satulamallia, kas noin. Ja oikekaapa varaosa huoltoomme. Tänään vara häntiä erikoishinnalla. Jaha, ja täällä sitä vaan ryypätään. Ei mikään mahtaa olla alkoholin veriprosentti. Tehdäänpäs verikoe. Ja siinä välin ratsastusinsinöörimme ratsastaa hevosta. No niin, tervetuloa verikokeeseen siitä. Niin kas niin. Täällä on pienet verikokeet. Siitä kas valo. Herra on hyvä. Sen servin taakse voi jätä ne vaan perässä kaikki näin. Ja tällä kertaa on jotenkin verikoen nenästä. Saisiko olla munkkia? Terve, Pellamo.
siellä on morsiamme vastaanottajaset. Ciao! Jaha, täällä näköjään odotellaan. Jännittääkö sulhasta? No jännittää, jännittää. Hei! Nyt ne tulee! Kunniavartiosto! Assisto! Kunnialoukaus! Huomio! Ampukaa! Vihdoinkin! Vihdoinkin! No tämähän on pirunmoista! Kaikki miehet samanlaisia talloja! He eivät mahda mitään yhdelle Ravinille! Viekää koko porukka tyrmään! Tehkää jotain! Seis! Nyt minä keksin sen. Wilhelm, te olette Robin Hood. Mitä? Se oli hyvä vitsi. Juh, oli hyvä vitsi. Me teemme teistä Robin Hoodin. No. Miksi te pompitte noin? Otetaan uudestaan alusta, siis näin. Siis 1, 2, 3, 4, 5. Aha, ai näin siis. 1, 2, 3, 4, 5. Luulee kohta oppineensa. Lähetetään mies metsään. Robin ottaa hänet kiinni, mutta meidän miehet ovat perässä. Hups, kuinka se nyt näin kävi? No niin, ladatkaapas tuo ase. Yrittäkääpäs osua tuohon puuhun. Jaha. Sinun ei ehkä tarvitsekaan mennä naimisiin tuon kanssa. Jos tämä juoni ei onnistu, niin Robinin miehet päästävät hänestä ilmaan pihalle. Tai sitten meidän miehet. Mutta isä... Ei jäi! Minähän pyysin tuohon puuhun! No, minnekäs tyttö on menossa? No niin, yrittäkääpäs edes. Nähdäkseni minä yritin. Anteeksi. Nyt tulee. Joo. Tästä tulee hauskaa, kun se ei tiedä, että me tiedetään, että kuka se ei ole. Kaho, huovaja.
keskelle. Muna tussiin. Nakit munalla. Muna kokkeli. Hei pojat, tulkaa kahtoon Robin Hoodia! Kato, sä on jätkä itse. Tulit pistäytyy löys. Pää on kuin Robinin pää, mutta kädet ovat kuin Esaun jalat. No niin pojat, leikki sikseen. Minä nimittäin tiedän, että te luulette, että minä en ole Robin Hood, mutta minä olen Robin Hood. Joo, selvähän se. Senhän näkee ryysyistäkin. Niin, katsokas, voit asioon nimittäin sillä tavalla, niin, että... Niin, se on sillä tavalla, niin. Niin, sillä tavalla, että kun mä alussa näin tuon punavilin, mä ajattelin vähän niinku leikitellä vaan sen kanssa ja niinku salata, kuka minä niinku todellisuudessa oikein olen. Kuule, sä salaat se hyvin vieläkin. Hei. Hyvä paja, pankaa se lieno puuhun, niin vie harjoittelee vähän elävää muoli. No niin, hei. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mitä te aiotte tehdä? Vie vaan mun tuon linnaherran kätyyn. Ette saa ampua sidottua miestä. No miksei, niin linnaherrat tekee jokaiselle, joka se saa kiinni. Odottakaa edes Robinia, minä pyydän. Veljet, ehkäpä odotamme. Nopeasti nyt vartija nukahti. Pidetään kiirettä. Juoskaa nopeasti linna ja kertokaa missä minä olen. Anteeksi! Ei kun pysähtykää! Ei! Hei pojat! Hälytys! Se on pojat hälytys! No! No! Se on hälytys! Nyt pojat! Hei! Ihan totta! Se on hälytys! Hei! Hei! Kuka? Se on nimittäin hälytys! Mitäs täällä tapahtuu? Kaho, meillä on semmonen seuraleikki, että tyttö juoksi on karkuun ja me otetaan se kiinni. Joo, sit me saatiin yksi kaveri vangiksi, joka yritti näytellä sua. Minua? Joo. Sen mä haluan nähdä kyllä. No se on tuolla leirillä. No, mikä? Kundit! No? Se jätkä otti hatkat. Mitä, laskitko sen karkuun? No, laskin. Älä aina moitin, mä teen harakirin. Sä siis nukuit? Kuule, mulla on vaikeeta muutenkin. Siinä on sun arkkus, Robin! Hyvä. No niin, nyt olet mukaisin miehet ja rahat, kaivatte arkun maahan, teet sitä kartan ja tuot kartan minulle. Selvä. Selvä. No niin, miehet, kärri vaan. Hymyile vähän. Venla. Mikä Venla? Joo. Sinun nimesi onkin tästä lähtien Venla. Venla ja 7 veljestä metsissä. 6 rosvaa minä täällä vain olen nähnyt. Jaa, no sanotaan sitten Venla ja noin 7 veljestä. Kuule, miksi et sä jää tänne? Katselepas vähän ympärillesi. Kuuntele, sataa kieli. Käki kutsuu morsianta. Ja leivoset ne vaan ilmassa leikkiä lyö. Menninkäiset valvovat öisin ja ryhtyvät nyt juuri huilaamaan. Ja jossain kaakana muamo kuhtuu karjaansa huomulypsylle.
vain metsään sä uskallat jäädä, niin tutustut kanssani ihmeisiin sen. On vain kaupunki ihmeellinen. Nyt siis katsellaan yhdessä puuhia ystävien. Tänne kanssasi jään minä en. Alta mättään, kättään, noin sammakko tuo vilikuttaa. Tuolla hoksaan, hoksaan, jo tikkakin rytmin tän rummuttaa saa. Kaikki leikkimöikkelöi ja koikkeloikkeloi ja raikun kaikuroi. Kaikkeellä soi. Koko roikka toikka roi ja remu kemu roi metsään. Ohoi! Täällä metsässä tuoreimmat lehdet voit lukea koivuista ain päivittäin. Juokse suolle tai honkia päin. Sitten asiaan pintaakin syvempään tutustut. Näin! Sinut ohjaan, pohjaan, vesihiihtoa harrastamaan. Jonas väärin ääriin, näin maailman lentää saat siivellä vaan. Siis näin siis luonnossa luonnostaan kaikki on kohdallaan, pölläkin tajuaa sen. Sen jo itsekin ymmärtänen. Mutta laadittu kaikki on kahta vain ajatellen. Kuinka saat minut uskomaan sen? Katsos tuolla suolla peliteerien käynnissä on. Nyt myös peuraa, seuraa, se yksinään laillani on onneton. Kansain! Leikki möikkelöi ja koikkeloikkeloi ja raiku kaikuroi. Ethän empi lempilöi vaan suhte huteloi. Hyvä, tuu tänne. Ja Leonardo, tuu säkin. Se on helppo tuuni tekniikan miehelle. Sisään. No sen saattoi arvata. Näittekö edes morsiontani? Näin kyllä. Ja yritin pelastaa morsiamenne hyökkäämällä hyvin lukuisia eri kertoja heidän kimppuunsa, mutta joka kerta minut lyötiin takaisin. Ja kohdeltua minua, etten sanoisi hyvin epäystävällisesti, he lähettivät minut tuomaan teille tämän. Saatte morsiamenne takaisin lunnaita vastaan. Lähettää yksi mies tuomaan 5000 kultarahaa Pitkäkosken rannan. Robin Hood. Se oli Robinin viimeinen virhe. Rautahanskaa! Kerää parhaat miehet, ota rahat arkkamiosta ja järjestä väitös. Ja kun Robin tulee morsiammeni kanssa... Tiedän, tulee olemaan minulle suuri ilo. Mikä tuo on? Siis mikä? Jala allako? Hups, ei mitään.
Karvala. Mikäpä se paperi oli siellä? Näyttäkääpä tänne. Kartta. Mistä te tämän olette saanut? Mä oikeastaan tätä löysin, täältä metsiköstä löysin. Löysitte? Tai oikeastaan minä anastin sen Robin Hoodin vyöltä erään pahoinpitelytilanteen aikana. Tämä kuuluu minulle. Aite? No niin, Kimuli, vetäs monot jalkaan, niin lähtetään. Mihin nyt? Linnaan, me ryysetään sut veks nyt. Ja minä en lähde täältä mihinkään. Sot, Lyyli. Sä et oo kato olleskaan mun tyyppiäni. Täytyis mun ihan pala sana kiertää, et nyt ei oo laihoilla senssejä. Mut kun vähän lihot, niin soitellaan, no. Sanoinhan jo, etten lähde. No sähän nyt kumma oot. Ensin sun piti väkisin tuota tänne ja nyt pitää väkisin vietä pois. Pojat, käykääs kiittää akkapanel taas hanttiin. Oi. Olisin niin kauhean juttu näitä, kun isäni minut siis aivan täysin yksin lähti vangitsemaan kaikkia Robin Hoodin joukko-osastoja. Ottakaapa nyt rauhallisesti. Kiitoksia. Ai, kun se viiloppi niin kummasti taas. Se viiloppi siis niin kummasti. Nyt se koskee niin kuin tähän, tähän ja tähän. Hups, tähän. Ottakaapa tästä viini. Kiitoksia. Neiti on hyvä ottaa itsekin sitä pientä. Ihan totta. Koitkaas, onko mulla kuumetta. Tuntuupa olla. Neiti on nyt hyvä ottaa, että mä voin olla tarttuvaa sortia, että mä kuumet. Ihan totta. Siitä vaan roheesti, roheesti vaan. Siitä vaan. Hups, siltapa. Tämä se on. Ihan selvästi. Tämä kivi on merkitty karttaan kiintopisteeksi. Ja sitten kivessä olevan merkin kohdalta 20 kuperkeikkaa luoteeseen. Suoraan sen rantaan. Se on vissiin se puro, mikä näkyy siitäkin oikein hyvin. Oottakaa! Olette nyt rannassa! Kaalatkaa puron yli! Oh,
Tässä kaalatkaa puron yli. Talasko, vastaamme toltiin. Voi seetana! Aloin sen vahingossa kahteen kertaan. Eli taas! Kenempi kuin apu! Kyllä sä oot sitten rohkee, Ville. Niin jos mä olisinkin joutunut taistelemaan Robinin kanssa pelkästään kahdestaan, mutta kun niitä tuli 36 ja kaikki eri puolilta yhtä aikaa. Siirtäkää kivipaasi mittaisen verran etelään. No, vääntämään siitä. Että voi olla piuhassa. Nyt kun olette kääntäneet paaden toisinpäin, on aarrearkku täsmälleen paaden alla. Hei, Moku! Käsken ne kaveris veks puskasta! Kyllä me tiedetään, että kundit on katveessa! Sillä lailla, sano entinen mies! Ja nyt heitätte hinnat siihen lompsaan! Äkkiä nyt! Noni, ja sitten tekniikka tuuniin. Nostakaa skimuli kontooliin. Tää on Leonardon vinssi. Täällä se on. Pitäkää kiirettä. Nopeammin. Se on. Minun rahani. Näkisin päälle Robinin naaman, kun hän kuulee tästä. Nopeasti hevoset tänne ja arkku arkkammio. Suureen gaala-iltaan saapuvat herrat parhaissaan. On jo alkukokteili juotu alta pois. Heille viinin leiken muhennoksen kerä tarjotaan. Kohta tunnelma jo kattoon nousta pois. Viini on aina viini ja sitä kannetaan. Koskas valomerkki täällä annetaan. Muukalaisen miehet jo alkaa myyrän työn. Suuri gaala-ilta jatkuu yli yön. Ja nyt kaikille viiniä niin paljon kuin pää kestää. Sain ovelasti rahani takaisin ja morsia meni myös. Ja Robin Hood! Eiliturin Robin saadaan myöhemmin. Skaal! Thank you.
maksaja ja rakas morsiammeni, tässä järvi. Nyt on tullut aika ottaa viiniä minun kunniakseni. Annatko lammasta? Hei, annatko omenaa? Hei, annatko aarekkaammin vaapani? Punavilo oikein mahtuu tähän häkkiin, kun tää on näin pieni. Tässä on mulla leste jänisjuomaa. Siitä kun ottaa paukut, muuttuu heti jänikseksi. Mä oon itse sen keksinyt. Ota paukku ja ryömi häkkiin. Veljet, ihme on tapahtunut. Ei se mikään ihme on. On se punavi, sillä on punaiset silmät. No niin. Ja nyt annetaan punavillille salaattia, niin nähdään jos se syökin niin kuin kani. Pistääks koppa? Annetaan tuossa. Koppa. Ja taas on kansanjuhlat linnanherran linnan pihalla, raapi huudin roisto, kaveri punavil hirtetään ja kaikki ovat tervetulleita katselemaan oikein piristäviä hirttejäisiä. Aikuiset tällä kertaa ilmatteeksi, lapset ja sotilaat puoliplootuaat.
Niin se linnanherra järjestelee sirkushuveja vaan. Mistähän leipää saa taas? Pidä sinä turpas kiinni, kankkune. Eläkä aina sotkea mun toisten ihmisten hommeleihin. Jätkä, sä oot syönyt punavilin. Täh? Manu, sä oot syönyt punavilin. Tanaan pannikaali. No mitäs pojat? No kato nyt, kun kävi ihan hirveesti. Niin. Kun mä tuunasin semmosen jänisjuomaan, että sitä kun herppi, niin muuttu jänikseksi. Niin. Ja sit me tungettiin sitä vankiselliin ja se hyppäs jäniksenä ulos. Niin. Ja äsken, kun me oltiin vähän aika mettällä, niin tää jätkä syö sillä aikaa punavilin. Ei kai. No kato, nyt jätkällä on vaan luut kourassa. Oliks se punavil? Jep. No ja on pojalla hirveä kohtelu. Tänään se syötiin ja huomenna se vielä hirtetään. Menkää! No niin. Tuntuu siltä, että on tulossa taas oikein miellyttävät hirttäjäiset. Joo! Saatiin hyvät paikat. Joo. Tästä näkee hyvin! Mitä muuten luulet? Oletko tullut ajan... tuli vaan kysyneeksi sitä, että... mihin sä menit? Loistavasti. Aivan niin kuin laskettiinkin. No niin, ja nyt käännetään hevonen toisiaan päin ja mennään jatkamaan hirttopuuhia. Vaihdetaan vaan miestä narun päähän. Sinne vaan. No niin, hevonen. Saanko arvata, kuka isinpieni sieltä nyt tulee? Olisikohan esimerkiksi Robin Hood? Kato. Arvasin oikein ensimmäisellä kerralla. Viekää hänet selliin. Ottaa aikaa keksiä hänelle tarpeeksi hirvittävä kuolema.
Pitkä Jussin kanssa pelastamaan punavilja. Siellä on ansat. Pojat, hei! Robin jäi kiinni. Oho, nytpäs on hyvät neuvot tarpeen. Ja niitä taas sattu keksijällä ole. Lähdes messiin, munalukko, mennään pelastamaan Robin. Ja Venla, sulla on tuunia kanssa. Nyt menet linnaan. Johan, siihen poikkesit kyllä. Joo, tuli lähettyä. Tämmöstä ruokaa. Eihän tää kelpaisi edes sijoille. No eipä kelvannukkaan. Kukas tää meidän naapuri on? Sen nimi on Takku, se on ollut vankina ties kuinka kauan. Joo, niin on ollut. Hei kuule, onks ulkona kylmä? Ei, nythän on kesä. Ai, mä en tiedä ajasta mitään, kun tiimalasi pysähty 6 vuotta sitten. Jaaha. Ai sä et tiedäkään, kuka mä olen. Mä oon Monte Criston kreivi. Tuota se jankuttaa joka päivä. Mulla on hirveä aarre piilossa yhdessä saaressa. Ja mä pakenen täältä pian sillä tavalla, että mun selliin tuodaan kaveri. Ja sitten se kaveri kuolee. Ja sitten vartija panee sen ruumiin säkkiin. Ja sitten yhtenä yönä... Sä vedät ruumiin pois säkistä ja meet itse tilalle. Ja sitten kun ne paiskaa säkin mereen, sä pakenet. Mistäs tiesit? Sisään! Jaha! Kiva, kun sattu isi ja äiti kotosalle päivää. Nyt on koittanut kotien siivouksessa uusi moderni aika. Tunnetut tietemiehet ovat suunnattomien ponnistusten jälkeen keksineet laitteen, jonka nimi on pölyn imaisia. Kuten nimikin jo kertoo, laite imaisee pölyjä. Nyt pölyn imaisia jokaiseen kotiin. Mitä hemmettiä? Painukaa pellolle. Älä nyt hätäile. No kiva, kun sattu etes akka olee järkevä. Meillä on himassa päinvastoin. No, otetaanpa pieni esittely. Otetaan roskia. A. Imetään koneella B. Roskat venevät säiliöön G ja pysyvät siellä T. Lopettakaa! Lopettakaa! Oho, joskus se sylkäsee, mut harvemmin. Painukaa helkkariin! Älä nyt viitsi, anna heidän näyttää! Älä viitsi ja näyttää! Täällä on niin pölystä ja likasta ja häät tulossa ja kaikki. Hyvä on! Pistäkää koko linna puhtaaksi, aloitetaan vintiltä! Tota, jos kellarista... Vintiltä! Oho, onpa kundilla roskanen lokero. No ei se mitään. Panepa kone käyntiin. No. Onko poju pitkäänkin ollut? 20 vuotta. Ai, yhteen syssyykö? Ei ihan. Kerran ne armahti itsenäisyyspäivänä, mutta mä tulin takaisin, kun mä meinasin paleltua pakkasen. Jaha. Seuraava, sano kosmetologi. Oho. Ai, ja onpas pahan näköisiä rosmoja. Ne mahtaa olla tuhmia. On se hyvä, että on näin hyvin vartioitu, ei pääse bakteerit leviämään. Mitä nyt? Ne ovat Robinin miehiä, ei minua petetä. 2 uutta hirttolalaa lisää. Noni, jaha. Kun tässä vielä vähän aika pelastellaan, ollaan täällä koko torvisoittokunta. Joo, esikunta on jo. Nyt on kunnon miehet teljetty linnan vankilaan, heille pystytetty on jo hirsipuu. Silloin suusta suuhun menetelmä pannaan toimimaan, kutsu kulkee sekä huhu voimistuu. Päivä päivältä kasvaa nyt kansan vihavaan, köyhät kyllästy jo herran lihavaan. Heillä laskemista riittää nyt nostomiehissään, sillä kaikki köyhät joukkoon värvätään. 7 kertaa 7 vuotta kesti niin usko ihmeisiin.
mut ei ihmeisiin, vaan Robiniin. Missä ovat rahani? No kato, kel aarre on, se aarteen kätkiköön. Se aarre on minun. Sitä suuremmalla syyllä. Sitä paitsi rahat menee hyvän tekeväisyyteen, ne tekee meille hyvää. Teidät teloitetaan huomenna. Tjot, ei onnistu. Kato, niin kauan kun rahat on meille, niin sä et voi. On sitä ennenkin saatu miehiä puhumaan. Meillä on kyllä keinot siihen. Aloitetaan oikeasta kädestä, rautahanska. Helppohan sinun on puhua, kun on ympärillä 100 miestä miekat kourassa, mutta onks panna mies miestä vastaan tä? Hyvä, minä näytän. Välisarjan miehiä. Taitaa mut olla kaikki samanlaisia, vai? Sä varmaan taistella uskalla. Jos sinä voitat, niin kaverini kertoo, missä aarre on. Jos taas minä voitan, sinä lasket meidät vapaaksi. Sopii. Ruoska ja tikari. Voi ei! Sanoin ruoska ja tikari. Muusta ei ollut puhetta. Hävisin. Mieta puun! Kokeilipa, onko sanaisin luottamista? Ei ole. Ylös. Thank you.
noin kansaluntuportit. Vai pääsi karkuun? Vai että pappi irtosi? Te olette tolvanoita jokainen aina! Rahat ja aarteet viedään nenän edestä. En pysty maksamaan kuninkaalle hänelle kuuluvia veroja. Se mies on saatava kiinni heti. Rautahanska! Herra, linnaherra. Talonpoikien verot nostaa 10-kertaiseksi. Laitetaan laiturivero, laitetaan pyykkilaiturivero, laitetaan rajapyykkivero ja veronkantovero. Sotilaatteihin otetaan väkisin. Maihin! Maihin! Mikä hemmetti se oikein oli? En tiedä, mutta tehokkaalta tuntuu. Joo. Kuule, kävisikö pääsi, jos sekoittaisi samaan, että vielä vähän lisää? No kuule, sekoitellaan. Hyvä. Sekoitellaan. Ja voit olla, että iltapäivällä vähän ripeksi. No siinä olikin sitten säätiedotusta. Sitten siirrymmekin kotimaan uutisiin. Pörssissä hiljaista, vaihto vähäinen. Myöhästyt, Tankkunen. Mutta verot on nostettu 10-kertaisiksi. Joo. Ja jos se ei ole enää mitään, niin kelpaako sekin? Vai tullaanko tiskaamaan? No niin! Kuule! No? Nyt mä tiedän, mitä se on. No? Se on dynamenttia, mutta sillä ei taita olla käyttöä, kun se ei pysy paketissa. Aha, no kuule, sekoita vielä pikkusen lisää samaan, että minä keksin sille käytön sitten. No, katsellaan. Joo. Jälleen verokarhut ankarat käyvät kierrokseen, verorasitus on progressiivinen. Mitään kansa mahda ei yhteisverotukselleen, äyrin hinta nousee yli äyräiden. Kyllä kai liian suuri on vero taksamaan, jos ei kukaan pysty sitä maksamaan. Vaikka lisäveron määrä tuo herra armoton, vielä linnan rauha toistaiseksi on. Liian suuri on vero taksamaan, jos ei kukaan pysty sitä maksamaan. Vaikka huviveron määrä tuo herra armoton, vielä linnan rauha toistaiseksi on. 7 kertaa 7 vero ennakon kanssa saanut on. 7 kertaa 7 heille mättäyskin kohtuuton jo tullut on. Vasen! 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 Mitä teette, jos ystävänne on sidottuna paaluun ja teloitusryhmä aikoo juuri ampua hänet? Mie vaan he jousii tyhjät nuolet. Hyvä. Tää. Oh. Mä keksin noita nuolen. Kiitän, sano A. A. Kiitän, lepo.
odottakaa merkkiä. Kansalaiset! Täten kaikille tiedoksi saatettakoon, että tulevana sunnuntaina kello 16:30 linnaherra vihitään morsiammensa kanssa. Voihan nenä! Häälahjaksi jokaiselle on tuottava 10 kultarahaa, tai henki on plöysällä. Olisikos antaa satasesta takaisin? Siis sunnuntaina kello 16:30. Se itkee siksi, kun se joutuu menemään naimisiin isän kanssa. Miksi sitä itkee? No, kun se rakastaa Robinia. Minä taas rakastan puolestani sinua. Kun me nyt olemme kokoontuneet tänne yhteen, todistaaksemme tätä juhlallista, kaunista, herkkää, maallisen onnen huipentumaa, niin me olemme kokoontuneet yhteen sitä todistamaan. Niinpä kysyn sinulta, tahdotko sinä ottaa? Arkut rattele ja leiri. Tää nyt kansalaissota, vapaussota, kapina vai 18 tapahtumat. Päälle vaan, alas linnan herra! Ah!
kiirettä. Tai joudut takaisin linnanherran leipiin. Älä sinä yhtä. Mä tämän kankaa varastin. Voi rakas ukonkerillä, niin löysimme sinut lopultakin. Ulaakka, nyt ei ole romantiikan aika. Ala tempoon ristipistoon. Kaava yksi oikein, toinen väärin. Kuule, onks toi sun eukkos? Jep. Eri idyllinen neita. Jep, mut ei oo mun tyyppiäni. Kone tuli aseita meinaan. Ota ja vie.
Ei sano, mä tiedän sen katkeen. Perkele. Mähän varoitin jo kerran. Olis pitänyt tempasta aikaisemmin. Olisia minun pitänyt jo tajuta aikoja sitten, että te olette Robin Hood. Hei hei! Terveisiä Sherwoodiin! Kenenkäs mukaan minä sitten lähden, kun minua on vaan yksi? Niinhän sinä luulet! Terve sitten! Nyt minut sitten kai hirtetään. No ei. Kyllä sä aina appiukolle hommia löytyy. Niin muuttuu maailma, Eskoseni. Sasse,